Hei ja tervetuloa Kiurahamata ja terveyskeskuslääkärille luontosarjan kolmannen osan toiseen osaan. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Viimeksi tuossa niin käytiin läpi tuon fibromyalgian diagnostiset kriteerit ja jatketaan nyt eteenpäin. Eli kerrotaan vähän hieman näitä epidemiologisia käsitteitä, eli prevalenssi kuvaa sitä, että kuinka paljon väestössä meillä on tapauksia olemassa. Insidenssi on sitä, että kuinka paljon sinne ilmaantuu uusia tapauksia. Rekurenssi on sitä, että jos tapauksia sitten on ollut rauhallisemmassa vaiheessa välillä, niin kuinka paljon niitä tulee uusia aktivaatioita. Mortaliteetti kuvaa tietysti sitä, kun potilaat kuolee pois ja sitä kautta tapaukset vähenee. Kilpailuvertauskuva on tässä mielessä aika klassinen. Ja katsotaanpa sitten ihan niin näillä fibromyalgian prevalenssia tällä AC90 kriteeristöllä. Ja siinä Jenkeissä naisia oli 3,4%, miehiä noin 0,5% väestöstä ja keskimäärin noin 2%. Siinä missä Kreikassa oli näinkin vähän 0,4% ja Turkissa jopa 8,8%. Tässä jotain kulttuurallisessa saattaa olla myös mukana. Prevalenssin ja tähän sukupuolisen eron arvolaan liittyihin osin tähän erossa myöskin siihen terveyspalveluiden piiriin hakeutumisessa miehiä ei yleensä välttämättä lääkäriin saa, mutta kuin vaimon pakottamana. Ja tietysti myöskin sitä, että saattaa olla lääkäriinkin oma asema-ongelmaa tehoita diagnosoida fibromyalgia miehillä. Ja itse asiassa prevalenssi on matalimmillaan tuon alle 30-vuotiaana, mutta sen jälkeen nousee nopeasti ja huippua siinä 5-70 välillä. Mutta tosiaankin nämä insidenssit ei ole sama asia, eli että missä vaiheessa potilaat alkaa valittaa oireitaan, niin on ehkä tuolla, mutta ei välttämättä tuolla niin nuoremmassa vaiheessa, mutta silloin ei välttämättä sitä diagnoosia vielä aseteta. Sitten on katsottu ja pohdittu sitä, että kuinka paljon tämmöinen fyysinen stressi aiheuttaa sitä fibromyalgiaa. Ja tosiaankin on katsottu, että kontaktiurheilu tai raskaiden kuormien kantaminen, kun tehty tutkimuksia sotilailla, niin ei ainakaan naisilla ole lisännyt fibromyalgian esiintyvyyttä tai lisännyssä pahenemisvaiheutta. Vaiheita, eli tavallaan semmoinen suora yhteys tämmöiseen kovaan fyysiseen rasitukseen ei näyttäisi provosoivaa fibromyalgiaa esiin. Ja toisaalta myöskään nämä VTC-tapahtumilla ei ollut mitään merkittävää vaikutusta fibromyalgian prevalenssissa. Ja sitten on pohdittu, mitä itsekin on pohtinut aikana, että esimerkiksi auto-onnettomuuksien niin yhteys fibromyalgian puhkeamiseen, kun tästä tämmöisiä keskiraportteja aina kuulee, niin ei kuitenkaan näyttäisi olevan semmoista selkeää syy-yhteyttä fibromyalgian puhkeamiseen. Merkittävä riskitekijä on psyykkinen stressi, joten se ajatellaan, että se pitäisi olla enemmän tämmöinen henkilökohtainen merkitys sillä stressorilla, mikä tulee, kun se pelkää tämmöinen fyysinen stressi tai onnettomuus tai joku muu vastaava tämmöinen somaattisempi stressori siinä mukana. Mutta toi on karkeasti, eli se suurin piirtein noin, vaikka varmaan lähellä Suomessa sitä noin 2%, mitä henkeissä on, ja naisilla on tosiaankin niin melkein tuplaten tuo prevalenssi lukema. Potilaista naisia on semmoiset, että tästä laskettuna on 27%, miehiä on 13%. Ja kun mä näköjään tykkään näistä tieteistä, niin jatketaan tätä tieteellistä lähestymistä tähän fibromyalgiaan enemmän. Eli fibromyalgiassa on tosiaankin geneettistä ja epigeneettistä tutkimusten perusteella vahva tämmöinen perheellinen periytyminen tai sakautuminen, eli tämä näyttää kulkevaa perheittää tai suvuttaa yleensä tyypillisesti äidiltä tyttärelle. Ja tämä genetiikka selittää ehkä noin puolet siitä kroonisen laajaisen kivuriskistä aikuisilla, mutta ei niinkään lapsilla. Että olisiko lapsilla niin kuin vähän erilainen entiteetti silloin näitä nuorten ja lasten tuo fibromyalgia? Ei tiedetä. Mutta sitten tämmöinen mielenkiintoinen seikka, eli kun tutkittiin näitä metylaatioita 69 eri geenissä, niin valtaosalla siellä on niin verrokkeja enemmän metylaatiota. Ja metylaatio kuitenkin säätelee
geenien ekspressiota ja aktiviteettia, jossa on niin näillä tiburhankaan potilailla tämä on korostuneempaa kuin verokeilla, niin tosiaan nämä epigeneettiset seikat kuitenkin näyttäisi olevan aika isossa roolissa. Käytännössä tarkoittaa, ei vielä tiedetä. Sitten mitä kuvantamislöydökset sitten sanoo, eli kun yleensä kipupotilailla on alentunut harmaa-aineen volyymi verrattuna verokeihin, mutta ei ole sellaista merkittävää eroa kuin fibromyalgikoilla, että harmaata aineita fibromyalgikoilla näyttäisi olevan siinä, missä mullakin. Mutta toisaalta sitten tämä sekundaarisen hyperalgesiaan liittyvät alueet aktivoitu voimakkaammin fibromyalgian potilaalla kuin verakoilla, mutta tässä primäärisessä hyperalgesiassa ei eroa. Ja sitten kun käydään taas aikaisemmissa luonteissa, niin primäärinen hyperalgesia perifeerisellä mekanismilla tapahtuva asia, kun taas sekundaarinen hyperalgesia on se, että toisella mekanismilla sitten tulee tapahtuma. Ja sitten mitä tämä käytännössä tarkoittaa tosiaankin sitä, että kivun voimakkuuden varianssi niin selitti noin 71% poikkeavuuksilla tuntoaivokuoren osalta. Eli jos me katsotaan nyt näitä alueita vähän tarkemmin, niin tuohon nyt on laitettu tuntoaivokuoren yksinään korostettuna, eli se sijaitsee tuolla. Kaikki varmaan muistaa, mitä tuntoaivokuori ja S1 on se käytännössä se alue, mikä se aistii, ja tavallaan S2 liittää siihen vähän laajempaa kontekstia siihen. Ja sitten anteriorinen pihtipoimu, vähän nuoremmin, ainakin nämä punavirvääriskalla näkyy, mutta se löytyy tuolta. Ja tosiaankin anteriorinen pihtipoimu säätelee autonomisia toimintoja, kuten verenpainetta, sydämen sykettiheyttä ja myös korkeammissa toiminnoissa on huomioon kohdistamista, palkkion odottamista, päätöksentekoa, etiikkaa, moraliteettia, impulssikontrollia ja tunteita. Sitten on aivosarkkeen, mikä tutumalta nimeltään insula. Sielläkin on yhteyksien poikkeavuuksia. Insula siis vastaa osittain tietoisuudesta, sitten siellä on tunteisiin liittyviä toimintoja, elimistön homeostaasin ylläpitoa, empatiaa, myötätuntoa, motorista kontrollia, tietoisuutta itsestä, kognitiivista toimintaa ja itse asiassa vuorovaikutustakin hyvin sinänsä keskeisessä osassa. Sitten on mantelitumakkiesto ja tätä valitettavasti ei ollut pistetty tuohon alkuperäiseen kuvaan, mutta se mitä mä nyt yritin noista MR-istä tulkita, MR-opetuksista oli se mantelitumakki sijaitsi täällä ja täällä, sitten kohta tulee joku neurologi sanomaan mulle, että ei minä ole väärässä, mutta se on tilaut tuolla seudulla. Ja mantelitumakkihan vastaa muistiprosessoinnista, päätöksentekosta ja emotionaalista vasteista. Sitten se ongelma on myöskin hypotalamuksessa. Eli hypotalamus vastaa sellaisista asioista, kuten metabolista prosesseista, muiden autonomisten prosessien säätelyistä, kuten ruumiinlannosta, nälästä, hienon tunteesta, väsymyksestä, unesta, vuorokausirytmistä, käpylisäkkeen säätelyistä, vastaavista hormoneista, ehkä niin hyvänä esimerkkinä TRH, joka taas stimuloi käpylisäkkeestä TSH-eritystä. Eli hypotalamus mun tulkinnan mukaan sijaitsee jopa tuossa sekä tuolla. Ja sitten on vielä tuo periakeduktaalinen harmaa alue käsittääkseni, se on jopa tuolla. Ja tää taas vastaa autonomisesta toiminnasta, motivoidusta toiminnasta, vasteista uhkaaviin stimuluksiin. Ja itse asiassa on hyvin keskeinen laskevan kivun säätelyn hallintajärjestelmä. Eli esimerkiksi inhibitoristen ratojen säätelmään vastaan. Eli tosiaankin fibromyalgian potilailla puuttuu merkittävä reitti tämän somatosensorisen korteksen ja posteriorisen aivosarkkeen eli insulan välillä. Ja talamuksesta sinne niin kuin sekundaarisen somatosensorisen korteksiin niin se reitti on korostunut. Eikä toisen sanottuna linkki tästä motorista, kontrollista ja homeostaasista vastaavan alueen ja somatosensorien alueen välillä on alentunut. Eikä voisikohan tämä esimerkiksi osaltaan selittää se, että fibromyalgialla on erilaisia
mahdollisesti niveltä just näitä niveltuurvotuksia. Eli jos meillä ei tule niin se data, mitä niin nämä hermat antaa meille korteksille, sen tulkinta feilaa siinä, niin siinä vaiheessa ehkä pumpataan siinä samoin myös tällaisen ylläpitämiseksi vähän liikaa esimerkiksi nilennestettä, ja se aiheuttaa sen turvotuksia. Joku, joka ehkä tietää asiasta paremmin, voi tähän kommentoida, mutta tämä on se niin asia, mitä mä olen sen asian jäsenten omassa päässäni. Talous puolestaan säätelee tietoisuutta, unta ja valppautta. Ja jos meillä taas valppaus on korostunut suhteessa niin kuin tuohon sekundaariseen sensoriseen korteksiin nähden, niin todennäköisesti tämä liittyy siihen, miten meidän tarkkaavaisuus suhteessa just kipuoireisiin tai muuhun oireisiin on korostunut. Tämä on ehkä vähän sitä, että minkä takia mahdollisesti kuvaa sitä, minkä takia fibromyalgia ja kaikki tämmöiset lääkkeiden sivuoireet itseensä. Sitten taas oikeassa aivopuolessa puoliskossa tämä S1-S2 posteriorinen aivosarki, eli insula, ja sitten siitä vielä tämän anteriorisen pihtipoimureitti on ylikorostunut. Ja tämä nyt siis on päinvastoin kuin tuolla vasemmalla puolella, jossa siinä taas on puutteita siinä reitissä. Ja tämä anteriorinen pihtipoimu vastaa osaltaan tosiaankin huomion kohdistamisesta ja autonomisesta toiminnasta. Eli tavallaan sitä, että tuossa oikealla puolella taas sitten on niin taas ehkä korostunut tarvita suhteessa siihen huomioon kohdistamiseen, niin ehkä juuri sen takia on turhankin tietoisia omista arvoistaan. Ja sen lisäksi näyttäisi tosiaankin tuolla oikeassa anteriorisessa aivosarkkeessa näyttäisi olevan galoppitoisuudet alentuneena, ja tosiaankin kun tuo oikeinen anteriorinen aivosarkki, eli insula, niin vastaa sitten tietoisuudesta, tunteisiin liittyvistä toiminnasta ja homeostaasin ylläpidolle ja tietoisuudesta itsestä. Jos esimerkiksi tietoisuutta itsestä inhiboidaan vähemmän, niin tavallaan niin kun, sekin liittyy siihen, että ehkä just nämä oireet ylikorostuu. Silloin minusta aktiviteettia silloin enemmän. Ja sen lisäksi fibromyalgia näyttäisi keskeisesti kuvaavan tämmöinen sympaattinen hyperreaktiviteetti lepotilassa yhdistettynä stressiin liittyvään hyporeaktiviteettiin. Eikä levossa tämä sympaattinen järjestelmä toimii liikaa, ja sitten kun se oikeasti tarvittaisi, niin se ei toimi riittävän hyvin. Ja sitten sen lisäksi tämmöinen nosiseptiivinen fleksiorefleksikynnys on alentanut fibromyalgia-potilailla ja korreloi positiivisesti painekipukynnyksiä negatiivista ajankohtaiseen kipuun. Eli jos tämä nosiseptiivinen ja fleksiorefleksikynnys, eli jos tulee niin kipu jonnekin ja sitten niin perästään se fleksoidaan sitä rajaa sitä kipeän signaalin takia, niin silloin jos se on matalassa kynnys, niin eikä se tule herkästi, niin tunnetaan painekipu myöskin herkästi ja se on myös kipun ajankohtaisesti suurempi silloin, kun se tulee. Ja lisäksi tämä hepatilassa lihasten sympaattinen lisääntynyt aktiviteetti vaikuttaa kipuun mahdollisesti vasokonstriktion ja mikrosirkulaarisen heikentymisen kautta. Eli kun verta kiertää vähemmän, niin siinä jonkin verran relatiivista iskemiäkin silloin syntyy. Ja tosiaankin se on huomattu, jos tehdään sellainen sympaattinen blokari, niin se vähentää tätä kipua ja kipupisteiden määrää. Sen lisäksi merkittävällä osalla melkein kolmanneksesta puoleen potilaista on reinoa tyyppistä ilmiötä, eli sormet menee valkoiseksi perinteisesti. Mutta se toisin kuin äsken ei suoraan liittyy tähän sympaattiseen hyperreaktiviteettiin, vaan se pikemminkin on ajateltu, että, tutkimuksissa osoittaa, että se liittyy enemmän tällaiseen alfa-2 adrenergisten reseptorien upregulaatioon. Eikä toisin sanottuna tämä on vähän niin kuin riippumaton siitä hyporeaktiiviteetistä siinä stressitilanteissa. Eli joka tapauksessa ne vastaa siihen herkemmin. Mutta tämä nyt ei ehkä kliinisen työn kannalta ole relevanttia, mutta tätä on havaittu histologisessa työssä kuitenkin. Sitten lisäksi arteriovenoshuntit palmaarisen hypothenaarin iholla. Mikäs täällä? Oli merkittävästi laajentuneet tämän vasodilatoivan hermotuksen vuoksi, mutta niiden arterioiden ja venojen hermotus ei poikkenut verrokeista. Eli toisin sanottuna, joo, siellä oli enemmän sitä verenkiertoa niissä shunteissa, mutta ei siinä niin hermotuksessa ollut. Tiedettiin, että se joutui hermotuksesta, mutta anatomisesta ne hermot olivat samankaltaisia.
Lihaksissa ei todettu mitään varmaisia fibromyalgialla spesifisiä morfologisia paikkeja puhuksia eikä mitään varmaisia tulehduksen merkkejä myöskään. Eli että ei sinänsä ole mikään lihastulehdus varsinkaan tämä tauti. Fibromyalgia kuvaa aika hyvin semmoinen yleinen hypersensitiviteetti, sekä paine, pistos, lämpö, että kylmä kivulle, melkein mille tahansa kivulle, niin he tuntee sitä voimakkaammin. Ja niillä yleisesti ottaa muutakin hypersensitiviteettiä niin kuin kaikille muille ärsykkeille, esimerkiksi sähkölaiheistolle tuntuu ärsykkeille tai kuuloärsykkeille. Meillä on herkkiä ihmisiä. Ja yleensä just tämän puhutaan jo sentraalisesta sensitisaatiosta, mutta ehkä tosiaan parempi termi, mitä on tässä yritetty, vaan siinä on myöskin fibromyalgia, jolla on tämmöinen sentraalinen amplifikaatio. Eli tavallaan sitä, että väännetään volyymit kaakkoon suhteessa siihen sensoriseen ärsykkeeseen, että se vaan tulee kovemmin tietoisuuteen kuin niin sanotusti normaalilla ihmisillä. Ja tutkimukset antavat myös viitteitä siitä, että tosiaan tämän sentraalisen inhibition dysregulaatio, kivun modulaation häiriön lisäksi ulottuu myös kortikomotoriseen herkkyyteen. Eli sinänsä kun myös mietitään niitä huomioiden muutoksia tuossa sensorisen korteksiin, insuliinin ja aseeseen välillä, niin aika ymmärrettävää sinänsä, että siellä on niin kuin nämä alueet on yleisesti herkistyneitä. Ja sitten kun ruvetaan miettiä tästä summaatiosta, eli meillä on niin kuin spatiaalista summaatiota, eli summaa niin kuin useammasta paikasta, niin tosiaankin mitä useampi paikka on kipeä, niin sitä voimakkaampana se kipu koetaan. Tätä on vähän mietitty, että silläkin voi olla tekemistä näiden fibromyalgian potilaiden kivuvoimakkuuden kanssa. Tätä siis on voimakkaammin fibromyalgikolla kuin verokerralla. Ja sitten lisäksi testitilanteessa on katsottu, niin fibromyalgian potilaalla tämä niin sanottu temporaalinen summaatio lämpö ja paine kivulle on selvästi verokkeja voimakkaampaa. Eli mitä tihemmin niitä kipuimpulseja tulee, niin fibromyalgialla aistii sen voimakkaammin. Kannattaa myöskin miettiä vähän sitä, että miten noin signaalit meni, eli meidän se kun meillä hermosignaalit menee on-off, niin se signaalivoimakkuus itse asiassa riippuu siitä niin on-signaalien frekvenssistä. Ja fibromyalgia on ehkä tällä frekvenssillä herkempiä. Ja sitten on mietitty mahdollisesti hippokampaalista dysfunktioita sieltä, eli tämmöinen totaali N-asetyl-aspartaattipitoisuus, joka yleisesti ottaa näissä FMRI-tutkimuksissa, vähän pyritään kuvaamaan sitä jonkun alueen metaboliaa, niin vasemmassa hippokampuksessa korreloi negatiivisesti kivun intensiteettiin. Eli mitä korkeampi metabolia tuolla hippokampusalueella, eli mitä paremmin muisti pelaa siellä, niin sitä vähemmän meillä on kipua. Ja tosiaan positiivisesti, ja mitä paremmin siellä sellaista toimintaa on, niin elämänlaatu on parempi ja MMS on parempi. Mutta tosiaankin se ehkä just ajateltu sitä, että sillä on kivun voimakuullakin on tekemistä sieltä, kuinka hyvin toi hippokampus pelaa. Mutta tämä nyt on pohdintaa. Ja sitten palataan siihen NMDA-reseptoriin. Niin tosiaankin siinä vaiheessa, kun NMDA-reseptori antagonistia ketamiinia infusoituu, niin tämä vähän kipua ja kivun hypersensitiviteettiä noin 60% potilaasta. Ja tosiaankin palataan siihen, että kun tosiaankin kun NMDA-reseptori aktivoituu, jos silloin stimulus on tarpeeksi iso, niin se herkistää siitä sen kasvallisesti seuraavan reseptorin ja vasteen voimistumisen riippumatta siitä, mikä se alkuperäinen stimulus on. Ja tosiaan tämä liiallinen NMDA-aktivaatio voi jotenkin näihin inhibitoristen kipuratoihin tuhoa aiheuttaa, joka pahentaa tietysti sitä kipuongelmaa. Mutta tuolla kuvaa tuo ketamiini myöskin sitä, että NMDA-reseptorilla on myöskin merkitys tuon kipukokemuksen kanssa. Sitten tiiviisti yhteys myofaskiaalisella kivulla ja fibromyalgialla. Tämä luento ei niinkään käsittele myofaskiaalista kipua, vaan siitä tulee ihan oma luentonsa. Mutta karkeasti ottaen tämä nyt kuvaa näitä klassisia heijastekipuja, jotka ei varsinaisesti noudata dermatomeja. Klassisena esimerkkinä voitaisiin olla miestantaa trapeziuksen yläkevassa olevaa kipupiste tuolla, joka saattaa tuntua jossain täällä alueella kipuna siinä vastuksilta puristaa. Ja tosiaankin tällä hetkellä ehkä ajatellaan, että tämä myofaskeinen kipuoireyhtymä on yksi tavallisimmista lihaskivun aiheuttajista niskan ja hartian seulassa, mutta periaatteessa missä tahansa luustolihaksessa sitä saattaa löytyä, ja sitä
kuvattiin 40-luvulla Janet Travelin ja David Simonsin kanssa, ja siitä on tutkittu sitten tämän oireyhtymän patofysiologiaa, tehty tästä pari semmoista isompaa kirjaakin. Ja käytännössä tämä nyt on selväisesti lihasperäisten kipojen aiheuttaja perusterveydenhuollossa. Jos niskat on juntturassa tai selkän juntturassa, niin käytännössä useimmissa tapauksissa on muuten myofaskiaalista kipua. Mutta se on edelleenkin vähän kontroversiaalinen aihe, mutta koko ajan siitä tulee enemmän ja enemmän hyväksyntää. Ja tarkemmin tästä tosiaankin voi lukea tuosta 2010 luokkarin julkaisusta, missä kerrotaan tästä myofasiaalista kipuoreutumista lisää, mutta tämä nyt on myöskin ihan oma huono aiheensa tässä kokonaisuudessa. Mutta sitten suhteessa tähän fibromyalgiaan. Eli fibromyalgia potilaalla on enemmän näitä myofasiaalisia trigger-pisteitä, eli enemmän lihasjuntturoita, ja niiden ärsytys pystyy, kun niitä ärsytetään, niitä trigger-pisteitä, niin se pystyy toistamaan näitä fibromyalgia potilaalisen kliinisen kipukuvion. Ja tosiaankin, jos me saadaan erilaisilla timpuilla niitä myofaskiaalisia trigger-pisteitä inaktivoitua, eli vähän lievennettyä, niin se vähentää semmoista sentraalista sensitaatiota, ja aktiivisten näitä trigger-pisteiden määrä korreloi negatiivisesti noiden fibromyalgian pisteiden painekipukynnyksen kanssa. Eli mitä enemmän meillä on näitä aktiivisia myofaskiaalisia triggereitä, se herkempiä nämä potilaat on aistimaan sitä painekipua. Että kyllä kuitenkin tässä perifeerisellä kipua näyttää jokin olevan rooli tässä fibromyalgia potilaan kipuohjelman ylläpidossa, vaikka se nyt ei ole varsinainen syy siinä takana. Mutta sitten on taas osa potilaista, koska elämä ei ole helppoa, niin se on kuitenkin rajoittumassa kipupisteet just näihin asiaan 90 kipupisteisiin. Ja tietysti myöskin kipulääkeisiin vasten vaihtelee. Ja et kyllä siinä on niinku suurta yksilötason vaihtelua. Sitten jos mietitään sitä neurofysiologisella tasolla, eli jos meillä tulee intensiivistä tai pitkittynyttä selkäytimen dorsaalisen sarven neuromiehessä nuosiseptiistä viestikuormaa, eli käytännössä sinne selkäytimeen tulee paljon näistä triggereistä sitä kipusignaalia, niin se johtaa sen kyseisen neuron lisääntymisen herkkyyteen, joka taas johtaa sen sentraaliseen sensitisaatioon. Ja tosiaankin silloin se merkitys tällä periferisellä jatkuvalla ärsytyksellä. Jos niin jatkuvasti jostain periferiasta tulee sitä kipusignaalia, niin kyllä sitä sekundaaristakin hypersensitisaatiota aiheuttaa. Ja tosiaankin siellä on ajateltu, että tämmöinen niin kuin jatkuva semmoinen lihaskivun muodostuva nosiseptiivinen stimulaatio aiheuttaa taas adaptaatiota siellä keskushermoston tasolla, mutta on muutosta siellä lihasten hallinnassa ja koordinaatiossa, ja se aiheuttaa siihen, että miten meidän motoneuronit aktivoituu, miten meillä tulee liikkeessä erilaisia virheasentoja tai motorisia virhetoimintoja, ja se voi osaltaan niin aiheuttaa lisää epäjohdonmukaista kuormitusta ja pahentaa että tilannetta ja muodostuu luodon kehä. Tämän takia niin kuin, fysioterapeutit puhuu aika paljon sitä motorista hallinnasta ja yrittää niitä virheellisiä liikemalleja korjata. Mitä me tiedetään serologiasta? No, fibromyalgiapotilalla serumin korteilepitoisuuksissa ei ole mitään merkittäviä eroja normaaleihin verrattuna. Ja kortisoli ja ACTH on vuorokausilakin aikana vaihtelu on säilynyt fibromyalgiakolla, mutta ehkä se nyt on vähän liitteemmissä käynyt. Mitä sellaista sinulta ei ole sinne ole. Ja kuitenkin näyttää, että tämä HPA-akseli, eli hypotalamus, käpylisäke, lisänomaisen kuorikerrosakseli, näitä tuossa on vähän häiriintynyt, mutta ennen kaikkea se on reaktiviteetin osalta. Mutta kunnollista tutkimusta tai tästä asiasta on ollut, spekulaatiota on paljon. Ja sytokiinit liittyy stressiin, mutta toisaalta liittyy stressiin, mutta mitään selkeää semmoista niin kuin sytokiinin patternia, että nämä yleensä aktivoituu fibromyalgialla ei oikein ole löytynyt, ja eikä näistä pitoisuudet myöskään korreloireiden kanssa. Ja, mutta kuitenkin me tiedetään, että tämmöiset pronosiseptiiviset neurotransmitterit, jotka herkistää kivulle, niin substanssi P, NGF, hermokasvutekijä ja alkuperäinen neurotrofinen tekijä, näyttäisi olevan kaikki kohdalla fibromyalgiapotilaalla, että näitä neurotransmittereitä kuitenkin on enemmän. Ja sitten suhteessa kognitioon, niin tiedetään, että
akuutti stressi lisää sitä kivuhypersensiteettiä fibromyalgiapotilailla, mutta TV-radiolla. Ja pohdittu siitä, että kognitiivinen dysfunktio voisi johtumaan siitä, että kun siellä tulee jatkuvasti dataa, mitä kuitenkin prosessoidaan suhteessa siihen kipuun, kun viedään sitä kognitiolle, että sattuu, niin meillä ei ole tarpeeksi resursseja käytettävissä tähän muuhun työhön, jolloin sitten niin kuin ei ehkä pystytä keskittymään niin hyvin, koska siellä niin kuin tulee jatkuvasti hälyttää sattuu ja se vie niin kuin pois tietoa, pois resursseja meidän muuta aivolta. Etenkin jos meillä on sitten niin kuin mukana sen sattuu signaalin lisäksi ahdistaa, että minua ahdistaa, että sattuu, tulee katastrofointi, apua, mistä tämä johtuu, onkohan mulle joku kauhean sairaus, kun sattuu ja nyt ahdistaa, niin on aika vaikea keskittyä välttämättä niihin muihin asioihin, tulee ehkä sellaista kognitiivisia vaikeuksia. Ja sitten siinä on niin kun, tähän liittyen jossain kuvantamistutkimuksessa havaittu, että silloin kun fibromyalgikot joutuu tekemään enemmän töitä, esimerkiksi jos sanotaan joku neuropsykologinen tutkimus, niin ne saattaa kyllä niin kun saavuttaa sen saman niin kun tason, ne joutuu käyttämään siihen enemmän resursseja. Eli se kuvaa tosiaankin sitä ehkä sitä lisääntynyttä vaivannäköä, puhutaan tämmöisestä rising the occasion-ilmiöstä. Mutta tässä nyt oli pieni lyhyt yhteenveto siitä, missä mennään fibromyalgian tutkimuksessa tällä hetkellä. Ja se oli tämän luento-osan aihe. Kiitoksia.